Palveluiden pitäisi olla yhdenvertaisia kaikille. Näin ei kuitenkaan ole. Monet sateenkaari-ihmiset on kokeneet niissä väheksyntää ja syrjintää. Tämä vaikeuttaa palveluiden käyttöä ja voi tiputtaa ihmisen täysin turvaverkkojen ulkopuolelle. Asunnottomuus olisi usein vältettävissä riittävillä tukitoimilla, kuten toimivilla päihde- ja mielenterveyspalveluilla. Myös asunnottomuuden aikana ihminen voi tarvita useita erityyppisiä palveluita. Me kerättiin kokemuksia asunnottomuutta kokeneelta queer-ihmisiltä anonyymisti. Tällä videolla me luetaan näitä kokemuksia. Työkkärin työntekijä, joka jokaisella kerralla kun mä siellä kävin, niin me ei puhuttu mistään muusta kuin, tai oikeastaan hän puhui, mä en puhunut sille juurikaan, ja hän vaan puhuu transprosessista ja että mitä kaikkea siihen liittyy. Että joo, että jotkuthan pystyy elämään ihan hyvin niin, että on vaikka rinnat leikattu tai joku vaihtaa vaan nimensä, ja hän vaan niinku piti mulle luentoa siellä minun työkkärin ajoilla, ja mä muistan miettineeni, että tää on niin absurdia, että tää on ihan käsittämätöntä, että enhän mä hyödy tästä palvelusta ollenkaan. Olin asunnoton 6 kuukautta. Tänä aikana kävin noin 80 asuntonäytössä. Mahdollisuuksiani ei parantanut se, että olin näkyvästi sateenkaareva ja usein ainoa ei-valkoinen henkilö asuntonäytöissä. Ainakin tämä oli ainoa selitys, jonka minä ja ystäväni pystyimme keksimään sille, miksi en saanut yhtäkään monista hakemistani asunnoista. Olisin tarvinnut oikeasti apua mielenterveysongelmiin ja että nepsyytäni olisi huomattu aikaisemmin. Olisin tarvinnut perheen tukea. Jokin queer-tukiverkosto olisi ollut tarpeen. Nuorten turvatalo kohtasi mut lämpimästi. Mulla ei oikeastaan missään kohtaa ole tullut mieleen, että en olisi voinut sanoa tuolla, että on queer. Paikka oli alusta asti turvallinen ja turviksella esimerkiksi seinillä oli turvallisemman tilan ohjeita ja sellaisia kiusaamisvapaa vyöhykekylttejä. Kaikki homofobia ja transfobia oli kiellettyä ja kaikki sai olla omia itseään.